Joo, ja sitten YouTubeen tullut oli VK Store Fishing, eli VK Storen YouTube-kanava, ja sinne tullut kanssa sitten tarkempia esittelyvideoita, kaikenlaisia esittelyvideoita tuotteista, ja sinne tehdään myös sitten Palajärven kartanon Jussin kanssa, niin ruvetaan tekemään semmoista kalastusarjaa, joka on tullut VK Storen kanavalle ja minun kanavalle. Ja sen, että sitten minkälainen se on, ja kannattaa sitä pelaittaa seurantaa, niin pysyy sitten ajankohtaisella. Ja Veikkaustorista löytyy nyt tosiaan niin kaikki nämä Spintupen uudet pavat, eli Pro Hauelle, Pro Paikki, 240 senttinen vapaa. Sitten on tämä Chanderi, 240 sekki, mutta niitä löytyy eri koosta, että minkä koon kokki haluaa, että mulla ne on 240. Ja sitten 198 senttinen on mulle tämä ahvenkeppi. Ja tämä ahvenkeppi minä itse laittanut tuolla Kollen Aikelalla omassa käytössä, ja sitten Black Crystalilla on tämä haaki ja kuhakeppi. Ja kuhakeppi mulla on siinä itsellä dropshot riki nyt, että sitä kuhakeppiä pystyy kanssa dropshottinakin käyttämään ihan vallan mainiosti, että mennään kaikenlaiseen jikkaukseen. Ja ei siinä mitään. Minä jatkan tässä hommia ja laitan tästä vähän videoa tulemaan ja jatkan työpäivää tässä, ja ei mitään muuta kuin tutkikkeen sieltä, ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tulee. No niin, katsotaanpas tässä pientä katsausta tänne verkkokaupan puolelle VK Storeen ja mitä uutuustuotteita on nyt tullut. Eli Lucky Johnita on alkanut nyt tulemaan jikiä sinne, erilaista jikiä. Ja jikipuolella täydentyy koko ajan tullut sinne verkkoon uusia jikejä ja näin edelleen. Ja siinä on Mikado Saira, 17 sentin koko on tullut uusi nyt. Se on uusi koko tälle kaavelle. Ja siitä löytyy eri värejä. Sieltä löytyy mustat, ne mustat värit, musta kulta ja mustakki. Sitten on Mikado Visunter TT. 13 sentin, eli se on uusi koko tälle kaavelle kanssa, ja se on erittäin hyvä jiki ahvenelle kuhalle. Ja 13 sentin koko, niin varmaan kuhalle on herkku palaa. Aikaisemmin vuosina on hyvin toiminut tuo yksi minun lempijikeistä. Ja sitten on se Mikadon uusi avokela Black Crystal. Ja se on täysin alumiinirunkoinen kela. Komponentit on siinä niin kuin Blackstoneista mennyt eteenpäin, että komponentteja on paranneltu ja keraamiset kuulalaakerit on siinä, ja kestävä puolella on tehty reikiä kanssa, että sillä on saatu kevyttä sille kelalle, ja se on paljon kevyempi kela sitten kanssa kuin Blackstone. Että samat koot, mitkä Blackstoneissa, niin tämä kela on silti kevyempi. Ja mitä on testattu, niin erittäin hyvältä kelalta vaikuttaa, ja hiljainen konnesto, että ei niinku hirveästi ääniä pidä, että siinä on yksi vaihtoehto, niin kuin hyvää jikikelaa haluaa, niin löytyy tonnista tuota jikipuolelle ja 3 tonnista sitten haakikalastukseen. Sitten on näitä spintupeja sidontasettejä erilaisia. Löytyy jalokaloille, spintupeille, pienemmille spintupeille, ihan kaikkeen mahdollisessa. Ja sitten on spintupeja supernaturaalia. Se on kanssa jalokaloille, toimii myös kuhalle. 4W toimii kanssa kuhalle. Ja tietenkin jalokaloille. Sitten on Spintupen Disco Fassinkki, 55 grammaset. Sieltä löytyy se punamusta väri. Se on kanssa uusi väri tälle kaavelle. Ja Slow Sinkkiin tullut kanssa sitten se uusi väri. Väri tuossa disco, että se on se oranssi. Oranssi keltä on se uusi väri sinne. Sitten on tarjouspuolta. Tätä osastoa. Verhokelloa löytyy sieltä, erilaisia vapoja, Daivan vapoja. Savakekearin vappo löytyy siitä, Simonon Jase Paikki ja Daivan kello. Siinä on Mikado Golden Aikki tarjouksessa. Okuma Piiteri. Okuma Raavo, Simonos Pirex. Sitten löytyy tuo iFlow kalastuspuku. Tuota puhua itse käyttänyt kohta 3 vuotta. Erittäin hyvä puku kalalle, yksinkertainen. Ja pitää tuuleen sun muutia. Mikado Fish Fry on siellä 50%. Spintupe suuta rasioita ilmareijille löytyy. Siinä on tuossa erilaisia perhokeloja, perhovapoja. Ja sieltä löytyy
tarjouspuolelta niin hyviä tarjouksia ja monenlaista tavarata jokaiselle jotain varmaan, että siinäkin just ikikeloja, Golden Eyed ja Okuman keloja, niin hyviä ikikeloja valikoima on, että jos haluaa ehtiä hyviä tarjouksia, niin sieltä vaan tutkimaan. vkstore.fi